Moi kaikki ja tervetuloa uuden unboxausvideon pariin. Tässä videossa me siis unboxataan tämmönen Slays Farmworldin Pony Agility setti, mistä tulee nää 12 per ponia. Sitten tää ukkeli, mitä mulla ei ole enää, sen kumisoppat on niin ihanat. Ja mä en oo varma tuleeko sitä aita, mut ei kiinnosta vaikka ei tulisi, koska en mä niin. Sitten tässä tulee näitä. Voin vaikka kääntää tänne ja voin katsoa. En ehkä haluatte näyttää QR-koodin. Joo, eli kyllähän tästä tulee. Okei, hyvä. Tästä tulee tuon ukkeis nää 2 ponyhepää-asiaa. Ja ei kun mennä vaan unboxaamisen pariin. Ikkana, tästä pitää ottaa nää teipit. Ja mä oon aika lähellä, koska en jaksa oikeesti pelää niin emojien kanssa. Itse asiassa ottakaatkin. Mä siirryn kokonaan pois silleen tästä alueelta, niin te ette mitenkään voi nähdä mua. Vaikka on jotain ihmeellisiä otuksia. Ihan oikeesti, kun mulla on tämmönen ihmeellinen. Minun on pakko ottaa. Näkyykö? Jää. Okei. Onko tässä teippi? On. Lapset, älkää leikkikö saksien kanssa. Joo. Okei. Ja nyt avataan tää. Mä en haluais nyt jalkaa käyttää. Mun on vähän pakko. Mulla on jalka tossa. Niin, täältä tulee näitä. Kirjastokortti. Niin. Tää tulee näitä aitoja ja näitä porttijuttuja. Tässä on näköjään lisää kaikkea. Mitä tässä on? Tässä on pahvit. Täällä onpa tää pieni. Apua. Niin, tää 1 poni. Sitten täällä on tämä. Ja täällä on tää settis. Mikä tää on? Ja tässä on lisää aitoja. Täällä on kaikki näitä pikkujuttuja. Ja täällä on näitä puometelineitä ja näitä. Ja tässä on tää ukkeli. Noin. Ja sitten vikaan täällä on nää ohjeet. Okei. Siis joo, nyt katsotaan nää kaikki pussit ja nää ohjeet. Ja älkää ihmetelkö, jos tähän tulee tämmöiset hiilosnarut, koska nää lähtee mun puhelimen kuorista. Voitais eka aloittaa kasaamaan tää. Tän ohjeet minä nyt vähän väkisin käytän, koska en osaa. Oh my god, eikö niin se... No niin, toi poni on tossa niin sulonen. Ja mulla on tossa kuvausvalo, niin älkää ihmetelkö, jos tää on jo vähän yllättävän valoisa mun videoiksi, koska kerran osaan käyttää. Ai. Jaha. Missä ne mun tallattu? Aloitetaan laittamalla tähän nämä tarrat. Ja nyt minä opetella. Niin pääsette seuraamaan sitä, kuin vinoin mä osaan laittaa tarrat oikeasti. Miten tää meni näin suoraan? Oho, no vähän vinoin kyllä meni. Joo, ja toiselle puolelle. Ja mä puhun vähän hiljaa, koska en tiedä, mutta mun selkä on aika kipeä, kun mä oon tällaisessa kivassa kyyryasennossa. Noin. Ja sitten tähän laitetaan tää. Miten tää menee tähän? Niin, tässä on tällaiset. Okei, siis mä en hirveästi välitä tästä värifissä vähän niinku sininen ja keltainen. Et jos tää olisi ollut vaikka joku vihreä, niin olisi mennyt ihan kivasti, mutta sit niinku ei niin
paljon välitä, mutta on tää kyllä ihan söpö ja ei tää näy, kun tää on tää. No kyllä se näkyy, mutta ei ole niin tarkka, en ole niin perfektionisti. Ja nyt otetaan tämä läpystä näköjään ja tämä pussi, missä on näillä. Aloitetaan sillä, että avataan tää ja roska. Miten se on tähän pahvilaatikkoon, missä nää tuli siis tällaisessa. Ai niitä on tilattu kärkkäiseltä. Jos joku miettii, missä näitä saa. Näitä saa varmasti jotakin jossain Elmodellilta, niin kuin näitä kai saa myös, mutta itse tilasin kärkkäiseltä, koska oli halvin siellä. Niin, eli näitä tarvii nää tötsät laitetaan tähän. Joo, reijät silleen tänne päin. Mikä mä sain sen tuolla äänellä taas. Big brain. ja mä oon siis halunnut tällaisia. Ja mulla on näitä jo joku muutama, kun niitä tuli siinä hevosrekassa, minkä mä oon saanut joululahjaksi. Ja nyt tää kaos pitäisi avata. Mä voisin laittaa tonne kaikki nämä avatut jutut. Ja ostin tämän aivan omilla lahjakorteilla, niin mitkä oli kyllä S-ryhmän lahjakortit, mutta tehtiin niin, että mä annoin mun isälle ne niin kuin S-ryhmän lahjakortit, niin se sitten maksoi multa. Mitä nää oikeesti on? Mä en ymmärrä. Nää vois mennä tähän mun puhelimen viestiin. Okei, eli... Ai ummalla. Ottakaapa hetki. Joo, tää olikin tälle tavalla laitettiin tähän ja nyt mä laitan tän tähän kiinni. Mä haluan kuvata sen tälle lähellä. Kuin syvälle tää pitää tunkea? Mä en yhtään tiedä. Okei, mä en yhtään tiedä, kuin syvälle sut pitää tunkea. Pidemmälle ei mene. Niin laitan tähän sen. Tällainen on nyt tässä kasattuna. Ei yhtään Nää on niinku... Mä ajattelin, että tää pahvi on niinku taitettu. Ei, mutta nää on tullut pahvi sisälle. Joo, mutta siis nää tulee tähän kiinni. Ja ne, jotka nyt ymmärsivät tämän aikoja sitten, niin en ala lukea niitä kommentteja. Mitä sä oot vähän hötsiä, etkö sä tajunnut? No näköjään. Mä haluan laittaa nää samaan järjestykseen, missä nää on tossa kirjassa. Nää on niin hienossa järjestyksessä siinä. Mihkä kirja, ohjavihko. Ja palataan sit, kun mä oon laittanut nää kaikki. Mikä tää on? Kullattuuri. Mut siis nyt tää näyttää tälle. Aika cute. Ei mitään. Ja sitten tähän pitää laittaa tommoset viiret. Ja mä tein äsken välisiivouksen. Tähän niin teidän on vähän mukavampi katsoa, että tää ei ole sellainen sotkakka. Vähän niin kuin mun huone yleisestikin ja tallialue on aika useasti. Millä logiikalla tää taas toimii? Niin nää sit pujotetaan, nää vaan laitetaan tähän. Joo. Mä tunnen oloni oikeesti vähän hylmäksi, kun mä en tajunnut heti, että nää tulee tähän. Tunnen oloni oikeesti pikkasen silleen hylmy. Katsokaa, kun sieltä jää! Toivon, että siihen ei enää tule mitään, kun ei siihen kai pitäisi tulla. Nyt rakentan nää esteet. Siis mikä niinku tämä on taas tämä ilma? Onko tää niinku ilmapallo? On. Menkää sinne. No mä en nyt näyttäisin näyttäisin nää pitää tälleen laittaa, mutta mä en laita, koska mä tässä kasassa, kun mä esittelen tän teille, niin ne tulee esille niin hienosti. Mitä? Okei, mä tein tän riimun, mutta sitä mä en näytä teille, koska mä en niinku... Tässä saattaa vähän lentää kaikkea semmoista kakkasanaa, koska saatan vähän sanoa kakka, koska menee vähän päin kuusta. Koska mä en nyt edes ymmärrä noita ohjeita, niin katsotaan nyt, kun tää on valmis. Okei, siis tähän oli vaan, että tähän pujotettiin tää naru, näihin päihittyihin tehtiin solmut.
Joo, mulla on oikeasti varmaan joku semmonen, että en ymmärrä asioita juttu. Aha, tää kypäräkin on ulostanut itsensä jo. Ja tosi kiva. Koska titteli. Sinua ei avata vielä. Nyt rakennetaan tätä. Tää loppuun. Voinko mä niinku repästä auki? Voi varmaan. Ei näköjään voikaan. Se oli sen eri mieltä kuin minä hävetkäs. Älkää kysykö. Yhtään ette saa kysyä mitä tein. Mikä tää on? Mikä hän on? What is she? What is she? Ekoho. Ei tää mene tähän. Mene sisälle jo. Näinkö? Näin. Menin laitan väärinpäin. Huppii. Tää pitäisi saada näköjään syvemmälle. Joo, älkää kysykö. Oho. Älkääkä kysykö mitä mun jalalle on tää. Ennäs kerrottele. Anteeksi. Jos eka tähän näkee mitä liimata nää tarjot. Siis päästä taas seuraavan minun hienoja tarjojen liimaustaitoja. Okei, se meni nyt vähän vinoon tai vähän silleen liian sivulle, mutta se on nyt vähän voi. Sille ei nyt voi mitään. Meni jo. Tääkin meni nyt vähän vinoon. Ja tää tähän. Apua! Älä huppi. Tää vetää voltin. Älkää edes kysykö. Me on molemmat aika vinoon. Mikä? Häh? Niin, eli tää reikäpuoli. Tähän. Mitä kakkaa? Niin, eli au. Niin, eli näin. Joo. Eikö oho? Niin, joo, oikein laitoin. Mitä te sanotte? Oho, eihän tässä mikään mennyt väärin. Ei kun nyt menee väärin jotain. Sitten tämällä. Minä opetella puhuu suomi. En osaa puhua suomi yhtä. Anteeksi nyt jos joku oikeesti puhuu noin, sori. En tarkoittanut, tarkoitin sen viihden mielessä. On tosi hauska tää video, kun katsotte, kun minulla on paha mieli. Ja oikeesti, miten tää kasataan? Mitä? Noin. Ja sit avataan nää aidat. Ja musta tuntuu, että mä aitan mun tallialueen näillä aidoilla, koska mulla ei oo tallialueella mitään kentällä yhtään tyylin aitoja. Muuta kuin joissain kaikissa metalliaidat. Ja sit kun mulla on näitä valmiin jo muutama, niin saattaa olla, että nämä riittää kenttään. Nämä on kyllä ihan vähän erilaiset kuin ne mun vanhat jo. Sinnää tästä vaan. Tämä on aika iso aitaus. Eiku oho. Tää on niin pitkä, että tää niin yltää mun yöpöydälle asti. Sitten kun tän laittaa kiinni, niin... Oi, tää on ihan hirviän iso. Nyt mä puhun täällä.
Kattokaa. Hienoa! Oho. Mä en ihan ajatellut, että on näin iso, jos nyt tunnetaan hevosen taha. Joo. Katsotaanpas mitä pitää tehdäpä. Nyt se pitää vaan järjestellä. Mä teinkin silleen, että mä avaan nämä hevoset tän ukkelin tässä ennen kuin mä järjestelen ton. Niin sitten hän saa vielä vähän enemmän materiaalia. Tästä tulee vähän pidempi ja ehkä kivempi katsoa. Mäkin liikkasin tätä päätä. Anteeksi meidän. Mun jaloissa on muovia. Eikä vain komisaappaissa. Tää on vähän jäykkä, koska tää on niin uusi. Tai silleen, että ei oo käytetty hirveästi varmaan, koska no en ylläty, että ei oo käytetty. Mutta tää on tosi kivaa. Tää on kivan näköinen ja tää kypärä menee tälle tosi kitsusti. Sitten avataan tää poni. Onks tää niinku poni vai onks tää... Ei tää voi olla jo hevoskokoa, vai onko? Ei kato jalka vääntynyt, en hyväksy sitä. Okei, tällainen tää on ori. Moi. Laitaanpa rossat pois. Pitää niitä. Pitää se pösettis. Tai ainakin mä ja mun kaverin mielestä on se. Nyt! Pois. Mun ja mun kaverin mielestä on Shetlandin poni. Onpa tää söpö. Tää on musta, ei tää on ne ruskea. Tää on musta ja musta. Onks tässä mitään? Oi, onpa se sulonen. Se on niin söpö. Tää jalat ei oo yhtään muovisia. Siitä tää tulee tälle alueelle. Ottakaapa mä haen yhden semmosen pienen ukkelin. Okei, mä hain tän Liljan. Mikä tän nimi oli? Oliko tää Milja? Mä en yhtään muista. Mutta siis esimerkiksi... No tää on ehkä Liljalle vähän... No ei ehkä oo. Tää on ihan hyvä Liljalle jopa. Niin tämä sopii Liljalle täydellisesti. Sitten sitä on tällä. Joo, no tällekin tää menee ihan hyvin. Mutta mun mielestä tää näyttää enemmän sillä, että jos täällä olisi oma hevonen, niin se olisi kyllä tää poni. Mut sit katsokaa, tää menee tälle. Tää eikö tälle vähän pitkä, mutta onpa se söpö silti. Mutta nyt järjestellään toi. Joo, siis. Näille kaikille saa laittaa nimiehdotuksia, mutta siis tää on niin cute. Tää on kyllä vähän jäykkä, koska tää on oikeesti niin uusi. Mä en nyt uskalla, kun yhdellä kädellä en saa, mutta siis kattokaa, kun tää menee vaan koppati. Joo. Tää on niinku sillä, ei, minä tulen täältä, hui. Silleen hihihihihihi. Tällään hihihi. Hihihihihihi. Ja sit kun tän kääntää näin, niin tässä saa tällaisen. Au. Joo. Niin tällainen tää nyt on. Ja siis oikeesti mun mielestä tää on niin kiva. Niin joo. Mut kiitos kun katsoit tän videon. Ja toivottavasti tykkäsit ja muista tilata, tykätä ja kommentoida. Niin mä tiedän tykkäätte, että mitä mieltä olette mun sisällöstä. Ja se olisi ensi videoon. Moi moi!